Terve, terve! Säkin kotiin. Mikä oli pojalla mielessä? Onks toi niinku auto vai onks toi niinku leikkikalu? Mä en oo ihan varma. Hei, sä voit ottaa ton mun verkun lainaan, että pääset kotiin, mut oo sit tarkkana. Siinä on 7 litran kasi, joka syö sun säästöt kyllä aika nopsaa, jos sä pistät sitä nilkkaa vähän suorempaan kuin mitä on tottunut ton mopoautos kanssa. Ja seuraava runo tulee henkilöltä nimeltä Veikko. Hän ei ole kertonut asuinpaikkaansa. Runon nimi: Pieni käsi, pienen käden kosketus, suuren käden toive. Istutko syliini? Istutko sinäkin syliini? Kumpi teistä enemmän tahtoo? Voitteko minulle armon antaa, rakkauden armon? Voitteko sen minulle antaa? Kuuntelen teitä mielelläni. Otan teiltä, mitä te minulle annatte. Minä en anna. Minä en ota. Minä vain elän. Onko se väärin? Ja seuraava runo, illan viimeinen runo, tulee nimettömältä henkilöltä. Runon nimi: Tervehdys. Risto, haista sinä kuule Jaha. Vitu mulla. Tämä kansan runoista tällä kertaa. Kuulemisiin ja oikein hyvää yötä. Kahvia juodessaan, yhdessä kun istutaan, kuulumiset painellaan ja radiota kuunnellaan. Alikiski paikallisradio 95 MHz. Vauvasta vaan kaikille sopii. Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaran tarpeen teille tarjoaa Teimon kauppa Aliviskatien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä rovasti että turisti.